pär, olen iso ja paha. Raumalainen moottorisaha, Lehkosen Ismon ydinpommi, enkä mikään Vilpun Tommi. Lähdin Raumalta Turkuun, kiekko uraa luomaan, joukkue tovereille hieman turvallisuutta tuomaan. Pistepörssiä en taida tänä vuonna voittaa, mutta jos sä haluut, niin sä voit tulla mua koittaa. Pär, olen iso ja paha, raumalainen moottorisaha, Lehtosen Ismon ydinpommi, enkä mekkää Vilpun Tommi. Porre syöttää kiekkoa ja Pablo hoitaa puolustuksen. Ilman peliaikaakin saan joukkue kavereiden arvostuksen. Taidoiltaani en ehkä muistuta Rob Hisia, ja ehkä juuri siksi mulla ei oo paljon naisia. Pär, olen iso ja paha, raumalainen moottorisaha, Lehkosen Ismon ydinpommi, enkä mikään Vilpun Tommi. Pär, olen iso ja paha, raumalainen moottorisaha, Lehkosen Ismon ydinpommi, enkä mekään Vilpun Tommi. Pär. Iso ja paha, moottorisaha!